Liisa, mitä meidän pitäisi tehdä Ukrainan kanssa? No kyllä Euroopan unionin historiallinen tehtävä on nyt pakottaa Venäjä ja Ukraina neuvottelemaan keskenään ja olemaan siinä mukana Euroopan unioni tuomaan näitä omia arvoja, oikeusvaltion periaatteita, ihmisoikeuksien kunnioittamista ja ennen kaikkea demokratiaa. Kysymys on Euroopan uudesta tilanteesta, jossa voimistunut Venäjä heikkouttaan yrittää nyt vähän pullistella ja Euroopan unioniin pitää pystyä rauhallisesti diplomatian keinoin saamaan parempi tilanne aikaan ja estämään ennen kaikkea sotaa.